Sä et kyllä mainostanut kokkauksissa yhtään liikaa. Tää on ihan sairaan hyvää. Mä tiesin, että meistä kahdesta Matlen on sanonut äidin ruoanlaittotaidot. Tää on muuten aivan törkeä hyvää, tää karjalanpaisti. Ota resepti mukaan. Teittekö te kotiruokaa usein Brysselissä sun äidin kanssa? No harvemmin. Me tykättiin käydä aasialaisissa paikoissa. Mä rakastan itämaista ruokaa. Sit sun pitäis päästä testaamaan yksi nepalilainen ravintola. Sieltä saa kaupungin parhaat kevätkääryleet ja se mangojälkiruoka, se on niin hyvää. Sun pitää näyttää se paikka mulle joskus. No se on sille sovittu. Haluatko sä kokeilla? Joo. Mä ehtinyt tuntea mun toista velipuotku vähän aikaa. Mut onneksi sä oot olemassa. Saanko mä kysyä, että mikä sai sut tulemaan tänne? No kai Matleena sai mut ajattelee asioita. Se kertoi teidän isästä ja mä tajusin, ettei sulla ollut helppoa. Tarkoittaako tää sitä, että sä annat mulle mahdollisuuden? No mä olisin toivonut, ettei mun olisi tarvinnut saada vahingossa selville, kuka mun oikea äiti on. Anteeksi. Mä menin vaan paniikkiin. Kuulit sä? Sun äitiläs meni pupu pöksyyn. Turha kai mun on pitää vihaa, kun mä oon vihdoinkin sut löytänyt. Mun puolesta voitais vaikka näin aluksi olla ystäviä. Mitä sä oikein touhuut? Avaimet hukassa. Mä en käsitä. Mä olin ihan varmattuna tossa. Olisikohan ne vaikka tässä? Se pitäis omilla nää mun käteen kiinni. Moi. Onko toi Elias vielä kotona? Ai joo, se on vielä huoneessaan, mutta käy peremmälle vaan. Sebastian Vuorella. Matleena Rintala. Mä oon ton Eliaksen isä. No, mä oon sen täti. Okei, sä oot siis Sindin sisko. Moi, mä oon Katariina Mäkelä. Tosi kiva tutustua. Sori. Hiis on sairaalat, mä meen jo. Oli kiva tavata. Ai moi, sä oot tavannut mun faijan näköjään jo. Joo, pitää lähteä töihin. Mut me varmaan ehditään tutustua myöhemmin lisää. Haluisitko mennä samaa matkaa kouluun? Joo. Pitäähän mun katsoa, että et sä eksyt taas väärää seuraa. Mä halusin saa uusia ystäviä. Muistat, että laatu korvaa määrä. Mus ja Talessa on sulle heti kaksi valioyksilöä. Mennään. Hei, ettei sitä kohta myöhästy! Onneksi sä muistutit mua tästä laskimesta. Ei ois ollut kiva saada huomautusta heti toisena koulupäivänä. Mähän sanoin, että mä oon laatuystävä. Kiva, että sä otat Matleena alkuun. Yhteisössä koulunkäynti oli vähän erilaista. No, täytyyhän mun pitää huolta mun suosikki tädistä. Kumpa kaikki meidän muutkin luokkalaiset olis yhtä reiloja kuin sä. Kunhan ne tutustuu sun paremmin, niin ne ei voi tykätä susta. Tale sanoi, että mun kannattaisi olla hiljaa mun uskonnosta. Se voi kyllä olla järkevää. Kaikki nuoret ei ymmärrä erilaisuutta. No eikä opi ymmärtämään, jos asioista ei puhuta ääneen. Jokaisen pitää saada olla oma itsensä. Elias on kyllä ihan oikeassa. Sä kerroit, että sua kiusattiin aiemmin. Miten sä sait sen loppumaan? Mä näytin niille, että mä välitän, mitä mieltä muut on. Mä olen homo ja ylpeä siitä. Mut sehän on syntiä.